siellä on varmaan ollut rokotuksen kanssa. Joo. Sitä tulee se kunnantoisessa toimistossa, se rakennus, kun mennään tässä katua. Joo. Sitten tullaan tänne, me tänne päin, niin tota, siellä oli ihan siis oli ihmisiä valtavasti jonossa. Joo. Joo, mä kans kattelin, mäkin saan tota, saisin sen kolmannen rokotuksen. Kolmannen piikin, niin 3. tammikuuta, mutta joku tuossa sanoi, että kun oli netistä aikoja katsellut, niin sanoi, että helmikuun 17. päivä oli vasta. Niin. Joo, ei, kyllä mä tota, silloin mä varasin aikoa ajoissa, että meillä oli 9.6. oli se toinen. Niin. Ja sitten tota, 9.12. mä sain Kankkalalle sitten. No niin, joo. Siellä ei ollut ketään muuta, siis ei se ollut. Korkeintaan me oltiin, se oli 6 ihmistä korkeintaan. Joo. Siellä silloin se on kuntoutusrakennus, että missä mennään kuntoutukseen. Joo. Siinä oli se ilmoitus sitten, mille, missä saa korona. Ne oli tietysti varattuja aikoja. Niin, niin. Sitten jos jonotti siellä sitä vapaa, niin kuin vapaasti menee sitten. Niin. Ja sitten oli vielä tehty jollekin sillä, että se oli 3 päivää puuttunut vai 2 päivää puuttunut siitä 6 kuukaudesta. Niin. Ei saanut. No joo, tässä oli Luopioisissa kanssa silloin, kun oli niin kun ne pääsi aikaa varaamatta, niin tuosta Kuohjoelta yksi mies oli käynyt, niin sanoi, että saa päivää liian aikaisessa, niin ne ei antanut. Voi, että ei se nyt se päivän luulisi, että se nyt niin tarkkaan.